Jokainen hetki on uusi. Se on mitä mä rakastan Helsingissä. Ihmiset tekee kaupungin, ihmiset tekee kulttuurin. Mä rakastan lukemista. Mä oon sellainen piilonörtti. Ei tarvitse olla mitään sen ihmeellisempää. Se on vaan on ja nauttii. On ja nauttii siitä hetkestä, nauttii elämästä. Moi, mä oon Hanna. Mä rakastan Helsinkiä. Semmoinen yksi suuri suhde tavallaan. Ja mä koen, että se on myös semmoinen suhde Helsingin kanssa. Se antaa, se ottaa, se opettaa. Mitä tahansa tapahtuu tällä hetkellä, sinne mä meen. Punavuori, that's what's up! Mulle se on ollut ihan mieletön kokemus. En vaihtaisi takaisin. Mä oon varmaan Helsingin Suomen maailman jäykin jooga-opettaja. Mutta se on mahtavaa, koska jooga ei ole sellaista suorittamista. Se ei ole sitä, että kuinka paljon sä pystyt venyä tai kuinka hyvä sä oot. Totta kai on sellaisia, että missä tahansa tavoitteita, mihin pyritään, mutta että jokainen lähtee siitä omasta lähtökohdasta. Ja sitten pikkuhiljaa pieni laskelu pyrkii sitä tavoitetta kohti. Ei sitä voita mikään. Helsinki, mä vannon sen henkeen ja vereen. Se on. En mä vois asua missään muualla.